Huomenta. Lauantai-aamu. Onpa sumuusta. Sumuusta. Pitää käydä aina kahtomassa aamulla, että Misuus on olla rauhassa. Joo, ihan älytön määrä siellä tai nimiehdotuksia. Huhhuh. Oikein hiki tullut on lukkeessa niitä kaikki. Virus siellä on toistunut ainakin 1000 kertaa. Minulla nyt siellä on pari tuota. Toinen on se alkuperäinen. Se on yhden kerran tullut siellä esille kommenteissa. Se alkuperäinen nimi. Katsotaan nyt. Ja sitten on myös, mitä itse olin ajatellut, ja sekin on muutamia kertoja tullut sillä ehdotuksessa. Jätetään vielä hautumaan sen nimi. En lähdetä hättäilemään sen kanssa. Mutta tämä uusi kisu halluisi kovasti tietenkin, kun on pentu. Tutustuu Hilmaan ja Mirriin. Mutta Hilma on jo ollut haistelemassa, niin näet vastakkain toisin ja Hilman kanssa. Hilma huutaa, se on Hilmalle tyypillisesti. Mutta se ei ole yhtään hyökkäävä, eikä se räppää, eikä mitään. Se on Hilman tapa, se on aina ennenkin ollut, kun toinen kissa tullut vähän vieraampi lähelle. Tai näistä ihan tutuistakin joskus, kun kävelee ohi. No, Mirri pitää vielä välimatkaa, olisiko metri päässä ollut toisiaan. On sillä, vaikka tuo pentu on, niin on sillä vähän niinku itsesuojeluvaistoa, että ei se työnnä heti nennää kiinni sinne. Varmaan sen verran osaa. Onko niillä joku semmonen niinku, ettei nyt työnnä ihan päätä pahkaa sinne. Eilisellä videolla se oli hyvin väsynyt siitä rokotuksesta ja just tullut tänne uuteen paikkaan, niin se oli tosi varautunut, mutta nyt te on kuullut vauhtia. Ja vauhtia on ollut. Yö meni ihan rauhallisesti, nukkui ihan kiltisti. Mut kissat olikin yö ulkona. On siellä muun muassa yritetty kiivetä verhoa pitkin ylös ja sohva osannut kyytiä. Varmasti vauhti ei kun lisääntyy, kunhan pääsee taloksi. Ei mennä pöydälle. Eikä. Oot kyllä semmonen. Mahdoton kehräämä. Ihan mahdoton kehräämä. Ei. Oot kyllä mahdottoman hellyvänkin. Pitäis olkapäälle päästä kiipeämään, niinkö? Nauka sehän vähän hassu on ääni sillä. On. Ei oo Hilma mikään tää. Hilma.
Ei oo Hilmalla mitään hätää. Ei oo. Ei nyt lähetä ulos, kun kohta ruoka. Hilmaa. No, mä nähdään sinne. Elä huuvaa. Se ottaa vähän aikaa näillä vanhemmilla varsinkin. Vähän aikaa ottaa tutustuminen. Nääkin on nyt nämä vanhemmat, niin keväästä lähtien ollut täällä niinku että ei ole muita kissoja ollut lähettävillä. Minun mielestä naapureilla ei ole kissoja, jotka ainakaan ulkoilisi. Se vähän ottaa aikaa, niin Millä mennään vähän ehkä sulatelussa kauemmin? Kissiläinen. Virki kissiläinen. Virkissä. Virkissä. Okei. Tule pois sieltä. Aikamoinen on riemua. Vähän energiaa. Joo. Täällä on tekemään kaupungissa. On kyllä tuo pentua. Tuo 10-20 minuuttia, joskus puoli tuntiakin. Tuossa ravii huoneesta toiseen. Kiipeilypuuhuja. Perhoja. Sitten se on yhtäkkiä nukahtaa. Nukkuu 5 minuuttia. 10 minuuttia. Sitten sama ravi jatkuu. Onko olisi itselläkin energiaa tuolla. Se on eilen se rokotus. Väsytti sitä. Tää lähtee käymään kaupassa. Että
Niin käydä hakkeet noita ruokia tuolle penturuokia pennulle. Nimihomma jää vielä tänne ratkaisematta 12. En oo päätty. Niin ei hättäällä. Istutaan mättäällä ja mietitään. Hyviä ehdotuksia tulikin sinne. Sen puolen. Vähän liian paljonkin hyvin. Ei sille voi kaikkia nimiä antaa. Ei, on siinä minulla nyt sanotaan 3-4 semmoista oikein hyvää nimiä vaihtoehto. Mistä minä varmaan tuun valehtumaan. Sitten siitä vähän tullut jäämään karvapallo. Karvapallo. En tiedä miten sillä, nyt sillä on paljon noita raitoja tässä turkissa. Se kasvaa, niin jääkö ne raidat siihen vai häviääkö niistä osaa. En tiedä. Mutta en mene niinku oikein viirun emmeekään. Viiruja on niin paljon. No vettä tuli taas mahdottomasti. Nyt kirjasta. Pikkuhiljaa ne lähentyy noin vanhojen kissojen kanssa, mutta ottaa se aikaa niin. Ja tuommoinen yhtäkkiä tuksahtaa tuommoinen rääpäle riehuma. Vähän aikaa pitää sulatella niihin just. On ne käynyt jo haastelemassa toisiaan. Onneksi eipä tuo pentu ymmärtää perääntyvää. Vähän suhisua tuon zompikissa. Onko Hilmaa? Hilmaa? Ei tää ole. On kuitenkin Hilma. Niin, oli. Joo. Tehän sinne, me lähden käymään kaupungissa, niin kahdellahan tässä jossakin vaiheessa. Onko ne seuraavalla videolla nimiä sitten? Miksikin niitä sanotaan? Eikä tästä tänne kenenkään pahoittaa mieltä. Kaikki ei tykkää kissoista eikä kissojen rapsuttelusta. Eikä kaikki tykkää sitä raptoreista eikä normitun leikkuista. Mutta eihän siinä niin kahdellaan hyvää lauantain jatkova ja viikonlopun jatkova. Kyllähän me tähän vastaan tullaan. Lähden nyt sinne kaupunkiin. Ei kun morjesta.